Me vaan moi kaikki täällä, millä vaan saas kuvaa vähän ihmisiä, joten ollaan syrjässä. Ja täällä syrjässä tarkoittaa sitä, että täällä on märkiä lehtiä älyttömästi, mutta ei ole mun vaatteilla yhtään mitään. Toi oli niin kivaa vihreä. Katsoko? Nyt taas. Miksi se pitää tehdä näin? No, taas. Jup. Mä haluaisin ton värisiä lehtiä ylös. No. Kaikki muuttuu vihreäksi. Okei, siis nää on oikeasti se värisiä. Niin kuin tuolla ylhäällä näyttäkin. No siis näitä on kiva poimia tälleen näin. Että, oho, tosta meni lintu aika vauhtia. Oi, kuinka iso me saatiin. Hyvä vettä. Kauhean jano. Okei. Siis tää on aivan mahtispaikka tää. Tornio on mun asuinpaikka. Tulkaa käymään joskus. Mä kerron mun osoitteen. Nyt mä muistan sen jutun kokonaan. Että se on tuo Lähtientie 3 Tornio 95450. Lähettäkää viestiä ja kaikkea. Mä laitan tohon alas sitten, että mikä mun puhelinnumero on. Joten mun lykkä taitaa tulla kohta. Joo, ihan kohta, kun tuossa on tuolla. Moi moi, ensi videoon. Heippa!